Hei! Tällä videolla kerromme hieman minkälaisia öljynskimmauslaitteita meillä on myynnissä. Eli meillä löytyy putkiskimmereitä, perinteisiä nauhaskimmereitä sekä levyskimmereitä. Ja nyt tässä ensimmäisessä keskitytään tässä keskellä olevaan nauhaskimmeriin, johon saa lisälaitteena tämmöisen diverterin eli öljynerotuskaivon, joka erottaa emulsion ja öljyn toisistaan. Skimmereitä löytyy useampaa eri kokoa, eli 200 mm tästä kiinnityspinnasta alarullan keskellä, 300 mm, 450 mm ja 600 mm. Ja silloin se on jousella varustettu. Eli tämä on kireellä tässä. Ja jos on tarvetta saada pidempää, niin meiltä löytyy myös tällainen malli, missä on paino tuolla pohjalla. Ja näitä löytyy 900, 1200, 1500 ja 1800 milliä tästä kiinnityspinnasta tuonne alarullan keskelle. Seuraavaksi esittelyvuorossa putkiskimmeri. Ja putkiskimmerihan on tosi joustava asentaa. Menee tosi outoihinkin paikkoihin johtuen siitä, että tämä putki on tosi joustava. Se voi törmätä pohjaan ja täällä on painona tämmönen prikka. Ja sehän toimii sillä periaatteella, että tämä putki tulee nesteeseen, nousee ylös ja tähän pintaan tarttuu öljyä ja emulsiota. Ja täällä on tämmöinen valkoinen prikka, joka sitten kaapii sen öljyn ja emulsion pois ja se menee tonne pois. Ja optionahan tähän voi laittaa diverterin, joten se erottelee tämä diverteri sitten öljyn ja emulsion, niin poistetaan pelkkää öljyä. Ja näitä putkiahan löytyy tottahan toki tosi monen eri pitusta. Löytyy 20 senttiä kiinnityspinnasta, 27,5 senttiä, 35 senttiä, 42,5 senttiä ja niin edelleen. Eli tosiaan, niin en nyt muista paljonko tämä 61 tuumaa on pitkä, mutta näin pitkä on pisin, mikä mulla varastosta löytyy. Ja varaosina totta kai löytyy sitten tämä vaihdelaatikko, mikä on tässä välissä. Joten tähän saa myös sitten tarvittaessa varaosia. Ja takuuhan näille skimmereille on sekä vaihteistoille että moottorille aina 2 vuotta. Seuraavaksi vuorossa levyskimmeri. Ja näitähän meillä löytyy sekä tällä 300 mm kiekolla että 460 mm kiekolla. Löytyy erottelukaivolla ja ilman. Ja myös vaihtoehtona pesukoneille meillä löytyy pesukoneversio, jolloin laitetaan tämmöinen paksumpi lämpöä kestävä levy siihen. Ja päästään jopa tosiaan 100 asteeseen. Ja tämähän on sitten saatavilla sekä 300 millisenä että 460 millisenä erottelukaivulla tai ilman.